Onko täällä aviopareja paljon paikalla? Okei, hienoa. Sä olet naimisissa. Okei, oletko sinä hänen vaimonsa? Olet? Okei. Järjestettiinkö teille polttareita? Okei, kysyn ensin naiset, minkälaiset polttarit sulle järjestettiin? Vauhdikkaat. Oliko mukavaa ja ei ollut sulle kiusallista? Kaikki muut pelkäs. Okei. Alright. Eli siis sut on jouduttu humalaan, sit sä oot ainoa autoa muuttunut takapenkillä ja... Mulla niin vauhdikkaat polttarit tiedossa, että sinne vaan. Okei, mutta oli kiva. Ja entäs miehelle? Sä et muista. Alright. Yllättävää. Koska mä kysyn ihan sen takia, en oo ite naimisissa, mutta musta vaan jotenkin helvetin hauska aina kuuntelee ihmisten polttarijuttuja ja tällaisia. Mä huomannut, että tosi usein, ja mä en nyt sano, että aina, mutta hyvin usein tuntuu, että miesten ja naisten polttarit eroaa todella paljon toisistaan. Ja no okei, sulla on ollut aika vauhdikkaat polttarit, mutta hyvin usein jos kuulee tällaista kysyteltä esimerkiksi naiselta, että minkälaiset polttarit, niin vastaus on yleensä oikein mukavaa, hyviä ystäviä, hieman viiniä, teatteria, kylpylää, kasvohoitoa, ajoissa nukkumaan, oikein hyvää ruokaa, ihana ilta. Sitten kysyteltä mieheltä, minkälaiset polttarit, aivan saakelin hyvät, me sidottiin tippa-nippusiteillä patteriin ja tunnettiin ahmasen perseeseen. Oikeesti tunnettiin ahman timpan perseeseen. Joo. No mitäs tipposi? En minä, tässä on sammunut jo 30 vuotta.